kuinka pitkä toimintasäde tässä Ducawayn Silvertip 8 sähköpyörässä oikein on? Entä minkälaisia kokemuksia mulla on nyt tullut tästä sähköpyörästä vähän pidemmän ajoreissun aikana? Ja mitä mä ottaisin huomioon, jos mä ostaisin itse tämmösen? Mä oon harrastanut sähköpyöriä vuodesta 2014 asti ja viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköpyöräkokemuksista YouTubeen videoita nimellä Manaatti, joten laitahan kanavaa tilaukseen ja tutustu mun kanssa näihin uusiin hienoihin sähköpyöriin. Tässä videossa mä vastaan juurikin noihin kysymyksiin tästä Ducawayn Silvertip 8 täysjousitetusta sähköpyörästä. Okei. Aloitetaan saman tien tuosta toimintasäde-testistä. Eli just tuossa testin aikaan mulle osui näitä ensimmäisiä alkukevään säitä ja lämpötila oli semmonen 12 astetta. Ilma oli suhteellisen tyyni ja mä ajoin tuolla suurimmalla avustuksella, koska miksi ostaa sähköpyörää, jos ei aio hyödyntää niitä kaikkia tehoja. Mutta matkanopeus oli rajoitettu 25 kilometrin tunnissa. Matka taittui siis yllättävänkin mukavasti. Mä pääsin polkemaan just tota rajoitinta vasten ja mä ylläpidin semmoista aika kevyttä, mutta aktiivista polkemista koko sen ajan ja mä jaksoin ihan tohon akun loppuun asti. Eli mä sain yhteensä toimintasäteeksi ihan pikkiriikkisen alle 100 kilometriä, eli 96,4 kilometriä, kunnes toi akku simahti. Eli mä kyllä sanoisin, että yli 100 kilometrin toimintasäde pitäisi olla ihan helposti saavutettavissa, jos sä vähän lasket tuota avustustehoa ja polkisit vielä vähän ahkerammin. Mä oon vähän silleen laiska polkemaan, mutta mä oon yrittänyt vähän parantaa, niin sais vähän ehkä aavistuksen realistisempia myös toimintasäteitä, mitä monet teistä ehkä voi sitten arjessa saavuttaa, koska mä oon kuullut, että tosi monet teistä itse asiassa polkee aika ahkeraan näissä, mutta mä itse tykkään käyttää noita tehoja kyllä aika huolella, koska hei, jos mä ostan 1000 wattin sähköpyörän, mä haluan, että sieltä tulee 1000 wattia koko ajan. Mut joo. Hei, käydään pienellä ajelulla, niin mä selostan vähän tarkemmin näistä mun fiiliksistä ja mietteitä ylipäätänsä tästä sähköpyörästä. No, mun oli pakko tulla tänne uudestaan, koska täällä on niin upeat maisemat ja aurinkokin paistaa ja vielä vähän pilviä alkanut kertomaan, mutta ihan nätistihän täällä menee. Täällä pyörällähän on se 37 kilogrammaa painoa, et onhan täällä silleen niinku tavallaan aika paljon painoa, mutta sitten taas toisaalta ei sitä niin huomaa siinä, kun taittaa varsinkin tämmöistä vähän pidempää matkaa. 1000 wattin moottori tuolla takana luonnollisesti kompensoi sitä aika paljon, että se ei ole läheskään niin raskasta ehkä, miltä se voi vaikuttaa niin numerona, että 37 kilogrammaa pyörä kuulostaa tosi painavalta. Mutta sitten kun tähän päälle hyppää, niin ei tää niinku tunnu läheskään semmoselta, että enemmän ehkä jos jotain, niin musta tuntuu, että se paino niinku lisää tähän semmoista vankkuutta ja jotenkin ehkä melkein niinku parantaa tätä ohjattavuuttakin vähän, että jos taisi niinku tosi kevyt ja tässä olisi näin paljon tehoa, niin en mä tiedä, musta tuntuu, että voisi tuntua vähän semmoiselta niinku kun on kenguruhyppiältä melkein, että vähän liiankin ärhäkkä, mutta nyt tässä Polin avustuksessa on semmonen niinku tasainen syöttö, että se tulee sieltä pikkuhiljaa, koska tuossa on toi nopeussensori, et ei siinä mitään, se on ihan ok. Mutta nyt kun tuossa on päässyt vähän enemmän testailemaan noita vääntösensorillisia versioita, niin kyllä mä vähän mietin, että ei vitsi, kyllä mä sitä jään kaipaamaan tähän. Tämähän tosiaan kun mä lähden polkemaan, niin se tulee aavistuksen jäljessä, ja sitten kun mä lopetan, niin se tulee kans aavistuksen jäljessä. Olisikohan semmonen just joku puoli sekuntia niin kuin molempiin suuntiin, niin se vähän kyllä, mutta siihen itse asiassa tottuu tosi hyvin. Ja se on vähän sinänsä jännä, että varsinkin ihmiset, jotka on enemmän ajellut tommosilla keskiömoottorisilla, niin niillehän se voi tuntua vähän semmoiselta hullulta ajatukselta, että mitä ihmettä, Polin avustus tulee vähän jäljessä. Mutta joo, se itse asiassa ei oikeasti haittaa läheskään niin paljon, mitä se voisi ajatella. Kyseessä siis nimenomaan tämmöiset niin perusajot, sitä mä tarkoitan. Mä en missään nimessä, jos puhutaan niin teknisistä maastoista, niin joo, sinne tää itse asiassa ei ehkä ole se soveltuvin. Ihan ylipäätään musta tuntuu, että tää on jotenkin vähän semmonen, tai tuntuu tosi isolta pyörältä myös. Tää on niinku mulle ehkä vähän, no en mä tiedä. Mulle tää tuntuu ihan kivalta, mutta voin helposti nähdä, että 185 senttimetriset kuskit näillä hyvin pääsee ajelemaan. Tuolla oli itse asiassa joku kommentoinut 188 senttimetriset kuski sanoi, että sille vähän tuntui, että vähän jää jalat kasaan, mutta sen sai aavistuksen sit korjattua pidemmällä istuimella tai korkeammalla istuimella. Näin mä ymmärsin.
Eli jos saat siinä, musta tuntuu, että se rajapyykki varmaan menee just siinä, rajapyykki, se raja varmasti menee just siinä 185 senttimetrin välillä, että sen pidemmät kuskit niin voi alkaa tuntua jo vähän pienemmältä. Et mä sanoisin, että varmaan optimaali koko on se 175 ja 183 varmaan on se paras pituus tälle sähköpyöräkäyttäjälle, niin ottakaa se huomioon. Vaihteista sen verran, että nuo vaihteet tuntuu kyllä loppuvan nimenomaan tuossa noin 36 kilometrin tuntinopeudessa, että jos tykkäät polkea vähän kovempaa tai hurisutella, niin tosiaan ottaa sen huomioon, että sen kovempaa oikein niin välitykset loppuu tuolta takaa. Ja sitten olikohan mulla jotain vielä näihin niinku pienin vaihe, miltä se tuntuu? Joo. Se on niinku pienin vaihe tossa niinku 10 kilometrin tuntinopeudessa ihan ok. Eli tavallaan sitä mä just meinaan, että niinku tommoset tekniset maastot, niin niissähän vauhti voi tippua 5 ja 8 kilometrin tunnissa. Niin tavallaan se ottaen nimenomaan huomioon, että jos sä semmosia reittejä aiot ajella, niin ehkä tää ei oo silleen soveltuva sinne. Tässä on kyllä toi kaasukahva, minkä avulla sitten sä voit nimenomaan moderoida sitä paremmin, että se ei tuu tolleen just jäljessä ja tavallaan se toimii matalemmillakin kierroksilla. Mutta kattokaas tää, mulla tuli nyt vähän tämmönen erikoinen ongelma. Mulla tuli tää sama ongelma silloin Lankeleisi MG600 Plusassa siinä ekas mallissa, mikä mulla oli. Eli nyt tässä uudemmassa MG600 Plusassa mulla ei ollut tätä, mutta nyt tässä on taas tää. Eli okei, nyt se taas toimii. Okei, siis mä haluaisin nyt saada sen niinku... Onko se niinku jotenkin avustustasoon liittyvä? Ja siis se ongelma on siis semmonen, että niinku, kun lähtee niinku paikaltaan tai tosi lyhyistä hitaista vauheista, niin sit se niinku jää yskimään tossa niinku, tai nyt yskimään, mutta siis se niinku yrittää silleen tak pikkuhiljaa. Mut nyt se niinku näyttää toimimaan ihan hyvin, okei. Okei, en tiedä. Eli se on joku vähän erikoinen ongelma, että se tulee tuolla niinku välillä, mutta ei aina. Niin mä en oikein osaa sanoa, että mikä se, niinku se ongelma nyt sitten on, että onko se niinku tuossa moottorin ohjaimessa vai onko se joku sensori vai jotain muuta semmoista. Vähän kyllä semmonen huolen aihe kyllä tulee mieleen, että vähän kyllä vaikeuttaa ainakin mun suositella tätä, että jos tässä ilmentyy sitä. Okei, eli itse asiassa se syy selvisi, mistä se johtui se pieni tärinä. Okei, eli mulla on nyt MG600 tässä demona, mutta tää on toi moottoriin menevä johto. Ja itse asiassa mulla oli siinä Ducawaissa ilmeisemmin tää moottorijohto vähän löysällä ja se aiheutti sitä, että se välillä vähän tärisi, koska se kirjaimellisesti ei saanut kovin hyvää yhteyttä tonne moottorille. Eli jälleen kerran toimii muistutuksena, eli kannattaa käydä oikeasti silloin kun saatte pyörän, niin kaikki läpi, että ne on varmasti riittävän kireellä, joten muistutus siitä. Penkki on ihan jees, tämmöisen niin kuin pidempään matkaan selkeästi parempi, koska tää on vähän kovempi, että täällä on kiva polkea nimenomaan tällä penkillä, että tää tuntuu silleen, että tää tarjoaa kivaa tukea, eikä ole semmonen sohvamainen, mitä monet on ollut. Jarrut on skulannut tosi hyvin, Dyslandin rokkaa, ja sitten toi Shimanon vaihteisto rokkaa ihan omaan tapaansa. Täysjousituksesta voidaan sanoa sen verran, että tää on, nyt mä vähän säädin sitä paremmaksi, eli nyt tää on paljon parempi kuin siinä alussa, kun mä kokeilin tätä. Eli tässä on nyt yllättävänkin tai siis no en mä tiedä, ei se nyt yllättävää. Mutta siis täällä on nyt todella miellyttävää ollut ajaa, että tää on kyllä tarjonnut semmoista todella mukavaa jousitusta. Tossa ehkä nimenomaan kaupunkiajossa tää tuntuu olevan niinku ihan superkingi. Et niinku joku työmatka-ajo, niin ei herra jestas, tää on ihan sairaan hyvä semmoseen. Mutta kyllä täällä vähän semmoista niinku pientä hyppyäkin voi tehdä, mutta en mä tiedä, ei musta tunnu oikein silti, että on niinku semmosen suunniteltu varsinaisesti. Niin en mä nyt ihan hulluksi suosittele lähteä tän kanssa, että tämmöiseen perus maantieajoon, tai no täällä
skutsissakin se toimii tosi hyvin. Tossa on noin täyskattavat lokasuojat. Ihan sika hyvät, että ne tulee tuossa paketin mukana. Sieltä ei lennä ollenkaan rapaa päälle, mikä on ihan mielettömän hyvä. Ja tässä on nyt se 52 voltin akku. Ja 52 voltin akku tarjoaa 8% lisää akkukapasiteettia, jos verrataan 20 amperitunnin 48 voltin akkuun. Eli ei juurikaan ihan mitenkään hirveän merkittävällä tavalla sitä akkukapasiteettia tuli lisää. Ja se on niinku tavallaan se on sen 8% verran lisää piikkitehoakin, kun tavallaan ne voltit on 8% korkeammat. Että ei silleen, sehän on vaan yksi kennosarja lisää. Niin ei se oikein tuo silleen mitään ihmeellisempää. Tää oli nyt mun ensimmäinen itse asiassa ikinä 52 voltin sähköpyörä, millä mä oon nyt ajellut. No nyt tuli tuo Aniokia ja sit sieltä on tullut pari muutakin 52 voltin versioa. Mä haluaisin mennä sanoa, että kyllä mä sen eron huomaan tossa nimenomaan alkuväännössä. Että musta tuntuu, että siellä jotenkin se vaan tuntuu paremmalta. Mutta sitten taas toisaalta musta tuntuu, että se saattaa olla ihan placeboa ja se voi riittyä nimenomaan tuohon, että toi moottori on vääntävä. Tuosta on 89 Nm vääntöä ja vääntöä tässä riittää. Ja huippujakin on tosi hyvin. Että on, tavallaan ehkä se siinä onkin, että tästä moottorista nyt no eihän mä nyt tiedä kumpaan suuntaan pitää mennä. Niin 89 Nm vääntöä on kyllä todella mehevä. Ja se ehkä kaventaa sitä normaalia välimatkaa, mikä ehkä noilla joskus noilla niin kuin, että keskiömoottorisilla sähköpyörillä voi nimenomaan alkuvääntöä olla enemmän, mutta en mä tiedä. Kyllä tää nyt sen verran hyvin rullailee, että en mä välttämättä edes sitä huomaa. Ja sittenhän se on, ei kauaa kestä, niin tästä alkaa tulee niin paljon tehoa kuitenkin enemmän kuin niistä keskiömoottorisista sähköpyöristä, niin siinä mielessähän tää on tosi hyvä. Me mentiin nyt näköjään tämmöisellä vähän teknisemmälle, no ei tää kyllä teknistä on millään tasolla, mutta vähän tämmöistä hitaampaa maastoa, jos silleen voi sanoa. Ajoasentohan tässä on semmonen vähän hyökkäävä, mikä auttaa nimenomaan tämmöisessä maastoajelussa vähän enemmän. Ja työmatka-ajossa sitten, että jos sä haluat vähän enemmän polkasta nimenomaan, laittaa sitä omaa voimaa sinne polkimiin, niin semmoinen pieni etukumara-asentohan auttaa siinä hyvin. Minneköhän tää oikein mut vie tää tie? Ja vai viekö minnekään? Loppuuko tää tähän? Tää taas kuulkaas loppuu tähän. Joo, tää loppu tähän. Mutta kyllähän täällä niinku pääsee niinku möyrimään niinku vähän jos miettii, niin kyllähän täällä kaasukahvalla pääsee kyllä möyriin aika lailla missä vaan, että tässä nyt en mä tiedä, että siitä ei mikään polku olla, niin pystyy ajelemaan vaan tämmöstäkin pitkin, että onks tää nyt niinku, tää on niinku leikattua metsää, niin voi ajella tämmöselläkin. Mitäkään muuta mulla olisi ihan sanottavaa tästä. Oho, vitsi, reppu jäi jumi. Ohoho. Mut, no jaa, ehkä mä voinkin suositella tätä tämmöiseen metsänöyrimiseen, mutta se on vaan kaasukahvalla kyllä, että ei oikein semmoseen sen teknisempää. Vitsi, tästä saa ihan sika hieno kuva, oh my god. Kattokaas tää. Jumaliste. Eikö näytä vähän hienolta? Joo! Täällä metsän siimeksessä. Itse asiassa nyt on kuvan jälkeen tossa, niin musta tuntuu, että voidaan vähän tiivistää tätä ja kertoa vähän muita mietteitä tästä sähköpyörästä ja laittaa tää video pakettiin. Eli Dugaway on mitä ilmeisemmin itse asiassa lankeleisin joku sub-brändi. Ja
tää nyt ei siis ole missään nimessä siis huono juttu. Langeleishi on tehnyt ehdottomasti näistä Kiinan sähköpyöristä kaikista luotettavimpia ja laadukkaimpia, mutta syy miksi mä ton esille niin on toi, että Langeleishi nyt lisäsi siihen MG600 Plussaan sen vääntösensorin, mikä on todella merkittävä parannus nimenomaan tuohon podin tuntumaan. Ja se ylipäätänsä myös parantaa sitä toimintasädettä ja kokonaisfiilistäkin siitä sähköpyörästä. Oh no, mun aurinko meni. Oh. Come back. Please. Ja sieltähän se tulee, no niin. Se kyllä pistää mut oikeesti vähän miettimään, että onks ihan hirveästi järkeä tavallaan nyt tässä tilanteessa, kun me ollaan selkeästi jonkinasteisessa siirtymävaiheessa, että enemmän on tulossa noita vääntösensorillisia malleja, niin kuin nimenomaan halvempiin sähköpyöriin, niin tavallaan, että kandeeksi nyt tässä vaiheessa ostaa tämmöistä nopeussensorillista versioa, niin kuin, että okei, joo, kyllä tää niin kuin ehdottomasti niin kuin sopii, että jos sun käyttötarkoitus olisi enimmäkseen niin kuin ajella työmatkaa ja semmoista perusjuttuja ja vain harvakseltaan käydä niin kuin esimerkiksi metsäpoluilla, vähän niin kuin mitä mä tuossa näytinkin, niin joo, kyllä se semmoisen sopii ihan sairaan hyvin. Mutta kyllä mä vähän silti jään miettimään, että jäisinkö mä vähän odottamaan pidemmäksi aikaa, että mä saisin tommosen vääntösensorilla mieluummin. Eli mä voisin kyllä ehkä sitä sanoa, että mä ehkä mieluummin lähden suosittelemaan vielä Langeleishi MG600 Plussaa, jossa nimenomaan teet pitkälti työmatka-ajoa. Jos sä haluat nimenomaan täysjousitusta, niin sitten toinen vaihtoehto olisi se Langeleishin RX800 Plussa. Siinä on toki just se 8% pienempi akku, mutta siinä olisi DNM:n keskijousitusta ja se on kyllä niinku mun mielestä vielä tohon aikamoinen päivitys, että kyllä se niinku tuntuu merkittävästi pehmeämmältä, että jos sä tykkäät semmosesta vähän sohvamaisesta tyylistä ja sä et halua, että mitkään, jos sä vaikka kaupungissa ajat, niin tiedät niitä korkeita korokkeita, niin ne on tosi ärsyttäviä, niin sillä kunnon pehmeällä keskijousituksella niin niistä vaan vetää läpi kokonaan. Kun toi on silleen, se on hyvä, joo, mutta se on silti todella alkupäässä vielä tässä keskijousitusten hintaluokassa. Mitäkään muuta? Mä oon tykännyt ajaa tolla tosi paljon. Niin kuin, että tavallaan nyt sit periaatteessa jää siihen RX800 ja tän välille periaatteessa jää se, että haluatko sä isot renkaat vai et. Ja onko se 52 voltin akku niin kuin statusjuttuna jopa hienompi ja onko se korkeampi huippunopeus myös sulle tärkeämpi. Tähän huiputtaa ihan sikana. Mä menin jotain niin kuin 55 kilometriä tunnissa. Tää oikeasti menee tosi nopeasti. Kun taas sitten se RX800, mun mielestä se oli jotain niin kuin 48, 45, jotain sinne päin. Niin kyllä tossa on selkeä ero myös siihen. Ja sitten jos miettii niin monella maastoajossa, niin onhan nuo isommat renkaat, sä pääset paljon helpommin kaiken esteiden yli ja silleen. Niin, joo, niin. Ja sit siinä on aavistuksen nopeampi lataus, se 8% nopeampi lataus. Mut joo, joka tapauksessa jos mun budjetti olisi tiukka, se 2400 € siinä luokassa, niin mä istuisin vielä hetkeksi alas, mä ehkä katsoisin mun videoita vähän lisää ja miettisin sitä, että onko se vääntösensori mulle tärkeämpi kuin nämä edut, mitä tässä ehkä tällä hetkellä tulee. Koska se saattaa olla, että noita vääntösensorillisia versioita on tulossa ihan pian markkinoida todella paljon lisää. Koska tuli se Gunainkin pyörä, se on tonnin ja siinäkin on niinku vääntösensori messissä, niin en mä tiedä. Niinku, musta tuntuu, että niinku, me ollaan tosi lähellä semmoista siirtymävaihetta. Niinku, vähän niinku I don't know, mun on vaikea lähteä suosittelemaan, mutta mun on myös vaikea sanoa, koska me ei tiedetä, että mitä on oikeasti tapahtumassa. Se saattaa olla, että vääntösensorit myös jää kokonaan pois, että ihmiset ei ostakaan niitä niin paljon, mitä mä ehkä itse ajattelisin. Niin tavallaan oikein ikinä ei voi miettiä silleen, että no mitä jos. Niin sun kannattaa melkein katsoa, että mikä se sun tilanne tällä hetkellä on. Jos sulla on käyttöä tommoselle, niin hei, laita tilausta, käytä koodia BBG Bossmana, että sä saat sieltä extra 3% alennusta. Ja samalla sä toit tätä kanavaa. Ja sit siinä on myös se, että tosiaan näiden jälleenmyyntiarvo on itse asiassa pysynyt tosi hyvänä, että jos mä lähden vertaamaan niin kuin noihin niin kuin keskiömoottorillisia sähköpyöriä, niin vitsi, niissä romahtaa se arvo ihan siis niin kuin saman tien. Niin tavallaan näissä mä oon nähnyt, että se on pysynyt pitkälti paljon parempana ja
ihmiset ei välttämättä edes ole halunnut myydä näitä, koska musta tuntuu, että ne on digannut näistä vähän enemmän. Mutta joka tapauksessa sä voit tulla aina juttelemaan näistä sähköpyöristä mun kanssa ja 2000 muun ihmisen kanssa tonne Discordiin ja se löytyy tuolta videon kuvauksesta. Mut joo, ei mitään. Nähdään seuraavassa videossa ja se on moro.